Pentti Oinonen, sinä olit järjestämässä tänään tuota äsken nähtyä mielenosoitusta, jossa vaadittiin Wallinin eroa. Kerro, miksi kansanedustajan pitää järjestää mielenosoitus? Eikö ole muita keinoja vaikuttaa? Aivan. Itse asiassa minä en ollut järjestämässä sitä. Minäpä kuulin, että olet ollut. En. Minä olin vain yhteyshenkilönä. Yhteyshenkilönä? Yhteyshenkilönä, jolta kyseltiin, että mitä siellä tapahtuu, mihin aikaan ja onko mitään muuta ohjelmassa. Muuta en ollut siinä tekemässä. Ja tähän lähti sillä lailla alkuunsa, kun olin kontrolliohjelmalla pitämässä puhetta ja sieltä tuli toisen puolueen kansalainen sanomaan, että mulle oli mikrofonissa silloin, että hei Pentti, kerran vielä pojat. Mä sanoin, että no mikä ettei. Ja se lähti siitä elämään ihmiset Facebookissa, viesteillä ja näin poispäin. Tämä oli semmoinen poliittisesti sitoutumaton kansanliike, joka tämän ihan extempore pani liikkeelle. En ottanut yhteyttä Kauhavalle, en ottanut Lahteen. Meillä Pohjois-Karjalassa hoiti tämän organisaation sairaanhoitaja Sanna Niiranen. Ja Kauhavalla oli oma järjestönsä, joka teki, johon en ole kertaakaan yhteydessä ollut.